Böö! Tällä videolla tehdään vähän maansiirtohommia Avantilla, mutta sitä ennen käydään vähän katsoa, miten mä sain sen laturihomman jonkunlaiseen kuntoon, ainakin ajokuntoon, jos ei nyt ihan viimeisen päälle vielä, mutta oli vähän vastusta sen kanssa. Mennään katsoa. Parempaa sähköä? Kyllä, se jossa on Nesteen laatu. Neste MY, uusiutuva lataus. Kierrätä autosi vastuullisesti. Lisätietoja ja viralliset vastaanottopisteet autokierrätys.fi. Tuntuuko vakuutusasioiden hoitaminen vaikealta ja kivulialta työmaalta? Laita tarjouspyyntö osoitteessa www.pohjantahti.fi/Keski-Suomi. Parhaamme tehdään ja ollaan varmoja, että pystytään yllättämään positiivisesti. Elisa Kotiakku. Varastoi sähköä ja säästä. Käytä sähköä huolettomasti juuri silloin, kun tarvitset. Laske oma säästösi elisa.fi/kotiakku. Nyt ollaan täällä Hämeenlinnassa sitten. Kävin just tässä Hämeen autosähköosakeyhtiön. Kävin siis hakemassa nyt uudet laakerit tuohon Avantin laturiin. Ei ole mitään järkeä ajaa tänne Hämeenlinnaan asti hakee laakereita, paitsi koska haluaa päästä huomenna ajamaan Avantilla, niin sen eteen olen valmis tekemään nyt vaikka vähän ylimääräistä ajamista, mutta kun se laturi on nyt siellä edelleen levällään ja se Autodokin laturi ei ole tullut. Nyt mä sitten eilen illalla purin sen alkuperäisen laturin ja sain sieltä ne laakerit ulos. Ja siellä oli joku sellainen ihme metallirengas, josta mä luulen, että se kitinä on tullut, mutta oli nyt laakeritkin vähän sellaista huonot. Ehkä kitissy ne laakerit, vaan se ylimääräinen irtonainen metallirengas. Et on niin kova Avant-kiima ja kiimasen kilometrit on lyhyitä, niin nyt sit hakee ne laakerit ja meinaa nyt sit vaihtaa ne. Toivottavasti saan sen laturin vielä kasaan. No laakerit ei sinällään maksanut kuin jonkun 13 € yhteensä, ne oli aika halvat. Ja siis sitä toista laakeria olisi saanut vaikka Motonetistakin Vantaalta, mutta toinen oli vähän harvinaisempi. Tähän hätään muualta löytänyt kuin täältä. Niin nyt tuli tällainen ylimääräinen laakerihakureissu ja vähän ylimääräistä kikkailua tähän. Mutta en tiedä sitten, pitääkö palauttaa se Autodokin laturikin, jos mä ton nyt saan ihan niinku minttiin kuntoon, niin miksi mä sitten oikeastaan sitä Autodokin laturiikaan jäisin odottelemaan. Ja nyt on tästä hankkijan laturikin, sekin pitäisi nyt palauttaa tässä samalla reissulla. Kyllä oli melkoinen laturishow nyt taas tämäkin. Ehkä se olisi tullut halvemmaksi vaan ostaa se. No ei se kyllä olisi tullut. Kyllä mä nyt noista rahani saan takaisin noista latureista. Muutama kymppi tulee laakereista varmaan postikuluista. Katsotaan nyt miten tää päättyy. Ja on tähän yksi toinenkin syy, minkä takia mulla on nyt kova into saada se Avanti kuntoon, mutta palataan siihen sitten tuolla videon loppupuolella. Ehkä voin jotain vinkkejä antaa. Mut nyt sit menen takas kotiin. Koitan saada laturin kasattua ja sitten lähden vielä ajelemaan mökille peräkärryn kanssa. No niin, nyt on laturi menossa jo kasaa päin. Vielä en tiedä, että onnistuuko tää mun kasaus, mutta ainakin yritys on kova. Ton verran on vielä osia jäljellä, katsotaan meneekö se siihen. Tämmönen metallirinkula siellä on. Pyöri siellä sisällä. Mä en tiedä mihin tää voi kuulua. Tää on ihan niinku turhan oloinen vekotin. Sitten pitäisi laittaa tämä härveli kiinni. Tää oli nyt aika jännä, että saa nää langat menee näihin reikiin taas. Ja riittääkö langan pituus? Se oli se jännittävyys tässä. Koska tuo yksi lanka vähän katkesi. Toi on kyllä aika niukka. Onko tää pohjassa? Ei ole pohjassa vielä. Okei, ehkä se sitten voi mennä sinne.
Sinne jäi nyt yksi ruuvi vähän sillä huonosti, mutta siitä lähti kierteet. Mutta jospa se nyt kestäisi tämän viikonlopun. Ehkä se sitten tulisi se uusi laturi. Jaha, mitähän täällä kokkaillaan? Täällähän on laturi paistumassa. No se on siis siellä sen takia, kun toi kierrelukit ei oikein meinannut kovettua, niin mä ajattelin, että pannaan hetkeksi mietoon lämpöön, niin jospa se lukite siellä kovettuisi, kun sieltä yhdestä käämilangan ruuvin kierre meni paskaksi, niin koitin sitä vähän liimata, että se ruuvi nyt pysyisi kiinni edes tämän päivän. Sitten lähdetään kattoo, jos saataisiin se asennettua. $12,39. Ei kyllä ehkä näytä sille, että toi lataus toimii. Jännite vaan putoo koko ajan. En nyt tiedä, uskaltaako tuolla lähteä mettään, jos se purkaa tuota akkua koko ajan, niin sit se jää tonne keskelle mettää pahimmillaan. No niin, nyt otin kaivinkone jo irti ja nyt otetaan toi kauha tuolta lavalta ja päästään hommiin. Nyt on ehkä syytä kokeilla tää kippi ennen kuin mä ajan sinne mettään. Ja sitten totean, että se ei toimikaan. Täältä vedetään tällainen jatkoletku tänne eteen. Tää ei ole kauhean kätevä. Mutta näin se nyt täytyy tehdä, kun ei ole takahydrauliikkaa tossa. No se kyllä toimii, mutta haluaisin saada ton kippaa tonne sivulle. Tässä on tää tappi irti. Tää saattaa olla aika jumista. Ei liikahdakaan. Näin se on tuo toinen puoli. Taitaa tällä lähteä. Sehän on ihan kierro. Miten se voi olla näin kierro? Onkohan tästä toisessa sama juttu? Sama juttu. Nämä on ihan banaaneja molemmat. Mitähän siihen keksitään? Konstit on monet, sanoo kissa, kun mummolla pöytää pyyhkii. Eli pannaan se tähän kalliolle ja sitten sen lekakirveellä koitetaan oikein.
Oho, se upposi sinne kallioon. Taas vähän eri kohta. Alkaa ole kyllä aika hyvä. Aika hyvä. Kerran vielä. Vielä kerran. Menikö liikaa jo? Nyt kerran. No niin. Tuossa on aika suora. No nyt on tapit jotenkuten paikoillaan. Toivottavasti ne pysyy tuon matkan, mutta kokeillaan nyt vielä, että tää sivukippi toimii. Näyttäisi se toimiva. Tän sivukipin takia mä tän Norcaarin peräkärry halusin, että sillä pystyy kippaamaan 3 suuntaan. On noin kyllä aika ruosteessa nuo pallerotkin. Vähän kaipaisi putsausta nekin. Mikä me olla sitten valmiita lähteä sinne metsähommiin. On aamun pajotushommat saatu tehty. Nyt kun on vihdoin päästy tänne taas metsähommiin tai metsätiehommiin, niin nyt on siis tarkoitus siirtää tuosta hiekkakasasta tuolla etukuormaajalla ja sitten tuolla kärryllä niin maa-aineesta tuohon tielle vielä niihin huonoihin kohtiin. Eli tännehän mä kaivoin silloin viimekseen kuopan, mistä mä otin multaa sillä kaivurilla, niin tommosen kuopan tein. Et kyllä siitä ihan hyvä satsi tulee monta kuormaa, koska nyt mulla on vasta tuossa ekakuormallinen laitettu tonne kyytiin ja eihän siitä kasasta oikeastaan on lähtenyt vielä mitään. Et varmaan 3 kuormaa ainakin tulee tosta. Ja tarkoitus nyt sitten tuolla kipillä tyhjätä se. Mä itse asiassa unohdin lapioon ja haravankin kotiin. Et toivottavasti tää nyt toimii tää mun sivukippihomma. Ja sitten vähän tuolla kauhalla tasottelee. Tää on nyt vähän hankala tää mun letkuhässäkkä täällä, kun se menee nyt tonne etuhydrauliikkaan, mutta tää ei ole nyt ihan hyvä. En ole ihan tyytyväinen tähän. Mutta eikä siinä nyt pärjätä vielä. Tämä homma ainakin. On tää vähän tällaista aikuisen miehen hiekkalaatikkoleikkiä, mutta ainakin hauskaa. Alkoi tuntua vähän sille, että keula on kevyt, sen verran painoa tässä kuormassa, niin pitää ottaa kauhaakin vähän lisää maa-aineesta, niin saa vähän painoa tonne eteen.
jaksa nostaa. Pitää vähän käsin auttaa. Kiva, kun ei pitää lapio. Nythän tästä tuli savotta, kun ei olisi lapio. Joko toi on jumis toi nostosysteemi jostain, tai sitten tässä on niin paljon painoa, että se ei vaan jaksa. Onhan tässä varmaan aika paljon kyllä kiloja. Kyllä hyvä olla se lapio mukana. Ei se vaan jaksa. Tai sitten se on jumissa. Kokeillaan ihan taaksepäin kippiä, olisiko se vähän voimakkaampi. Tämä letku toimii. Ja letku on jo irti. Ei tästä nyt tuu vasta eikä kakkaa. Hankala on tuo letkusysteemi näin. Mutta lava tuli nyt tyhjä. Se ei näköjään jaksa niin hyvin tuohon sivulle, kun tänne taaksepäin kipataan. No mut eka kuorma on tyhjätty kuitenkin. Monttu, niin pannaan siihen vähän lisää tavaraa.
Varmaan yksi kuorma vielä tulee ja sitten. Nyt otin tosi varovaisesti vaan tonne ihan taakse. Olisi ehkä tonne voinut vielä laittaa. No niin, se olisi taas evästauko sitten. Ruisleipätauko. Se olisi nyt viimeinen kuorma sitten lähössä. Sitten on loppukasa tosta, niin sen voi sitten levitellä tähän lähemmäs. On siinä vielä vähän muutama kauhallinen, mutta on kiveä kyllä täällä. Kun katsoo, että tommonen monttu kaivettiin maata ja sitten kun on laitettu kivet takas, niin se monttu on melkein täynnä. Ei siinä sitten ihan hirveästi perusmaata ole ja toskin on vielä pari isoa murkulaa. Mutta tolleen kun sen täyttää tonne aika takareunaan, niin sitten se jaksaa kipata. Mutta kun toi saranapiste on tossa ihan takareunas melkein, että jos se olisi lähempänä akselia, niin sitten se jaksaisi paremmin. Mä jotenkin ajattelin, että tänään olisi vaan sellainen parin tunnin keikka, mutta kyllähän tossa menee puljates. Tuo letku on kyllä ärsyttävä. Siihen pitää keksiä jotain. Ilmeisesti noihin saa jälkiasenteisenakin ton takahydrauliikkasarjan. Mutta aika paljon tulee noita irrotuksia ja kiinnityksiä, että pitää olla toinen kone, jolla täyttää toisen vaan ajan. Aika siivottomaan kuntoon mennyt jo tää pestä. Tässä on kyllä vielä sellainen kivi, mikä pitäisi kaivaa pois. Jos olisi vähän lyhyempi matka, niin sitten tuolla kauhalla varmaan veisi nopeammin, mutta on tässä nyt useampi 100 metriä tonne kääntöpaikalle, niin kyllä tuo varmaan joku verran nopeuttaa. Jaha, sitten ei muuta kuin hommat jatkuu. Tänään olisi ollut vähän iisimpi päivä, mutta kun ei toi kippi jaksa nostaa ja se lapio jää kotiin, niin kyllä tässä paita märkänä saa tehdä hommia taas. Nyt näyttää silleen, että mun kuormaus on onnistunut, koska nyt se jaksaa kipata. Ja auttais kummasti, kun se saranapiste olisi vähän lähempänä lavan etureunaa, mutta se on ihan takareuna. Tarvii olla aika hyvät voimat.
Nyt alkaisi olemaan sitten hommat tältä osin taas tehty ja sitten varmaan joskus ensi keväänä jatketaan, jos täällä näitä tiehommia, jos tarvii jatkaa. Ja saa nähdä, uskaltaako tänne tulla henkilöautolla, mutta ainakin nyt saatiin melkein toi monttu täyteen noista kivistä, että ei siitä suurta monttua jäänyt. Ja tonnekin vähän laitoin kiven ympärille nostoa. Niin. Mutta hyvin se Avanti vaan jaksaa. Hyvin se jaksaa. Alkaa vähän taas oppia kärryn käyttöä, ettei ainakaan tällaista raskasta tavaraa laita ihan täyteen tai laittaa tuonne takapäähän sitä, niin sitten se menettelee tai jaksaa kippailla. Tää oli nyt sitten muuten varmaan viimeinen työ, mitä tällä Avantilla tehdään, että nyt alkaa uudet tuulet puhaltaa. Ehkä päästään eroon tästä sähköautomiestä häiritsevästä dieseltahdasta. Tjadaa, tiedättekö mikä tää on? Tää on sen näköinen laturi, että tää saattaisi jopa sopia sinne Avanttiin. Tää näyttäisi olevan niinku just oikeanlainen. Eli nyt otetaan Avantti pois tuolta kärryltä ja otetaan tänne sisälle talliin se ja ei tarvitse tää pakkasessa sitten hääräillä. Katsotaan suostuuko se tulee sieltä. Katsotaan mahtuuko se tähän. Sais oven kiinni. Olette siihen mahtu. Täytyy tätä mankia vähän siirtää. Mahtuuko tää tänne kuplan alle? Aika tiukka sovite, mutta kyllä se taitaa mahtua. Ja pitäisi 10 senttiä saa sisään. Olisikohan siinä? Joo, nyt menee ovi. Mut nyt mä kyllä yritän vielä kitinää paikallistaa, että mistä se tulee. Tällainen stetoskooppi, millä mä voin kuunnella. En tiedä, mutta nyt menee laturi vaihtoon kumminkin, kun siellä on se huono käämilanka. Nyt näyttää sille, että tämä voisi onnistua, mutta silti mä epäilen, että mistä hitosta se vikinä tulee. Se ei taidakaan tulla laturista. Kyllä nyt näyttäisi aika hyvälle. Katsotaan meneekö se sitten. Noin, ja liitin kiinni. Ja johto on kiinni. Sitten vielä akukenkeä päästä ottaa savut. Kyllä se nyt alkaa sujuu, kun sitä on harjoiteltu jo useamman kerran. Mutta siellä hän nyt pötköttelee. Hattu päälle. Noin. Remmi on tiukalla. Virta
päälle. No ei ainakaan vielä kitise mitään. Ei, kyllä se kitise. Nyt kun näin jälkikäteen, jälkiviisaana ajattelee, niin toi oli aivan turha toi mun laturin vaihto, koska kitinä ei hävinnyt ja latausvalo palaa edelleen, vaikka akus pysyy kyllä hyvin lataus. Ei sitä tarvinnut kertaakaan ladata tässä. Että ihan turha laturin vaihto. No, on tätä nyt varmaan muutaman 10 000 katsonut näitä turhia videoita, että ehkä se ei siinä mielessä ollut ihan turha. Jotain varmaan opittiin. Mutta tää oli nyt sitten viimeinen tällainen Avanto 528 video, että nyt sitten alkaa uudet tuulet puhaltaa ja kääntyy uusi lehti. Pienkone elämässä. Käy kommentoimassa miltä tää laturisekoilu näytti ja maansiirtotyöt ja käy tykkää videosta ja palataan sitten seuraavalla videolla. Varmaan sähköautojen parissa, voi olla jotain muutakin sähkövehtä. Kiitos kun katsot. Bye bye.